Kotimaisten luonnonkalojen suosio on kovassa kasvussa. Kalatiskiltä löytyykin paljon eri vaihtoehtoja. Kotimaiset luonnonkalat on merissä, järvissä, joissa vapaana elävät kalat, ei viljellyt tai kasvatetut, vaan vapaana. Yleensä kotimaisia kaloja saa vapaana, kun jääkelit suosii talvella, saadaan muikkua, madetta, kuhaa. Kesällä samat kalat, vastaisuudessa silakkaa läpi vuoden. Ostamalla kotimaista luonnonkalaa kuluttajat tukevat suomalaisten kalastajien arvokasta työtä. Valintaan on muitakin hyviä syitä. Kotimainen luonnonkala on erittäin ekologinen, työllistävä vaikutus, terveellinen, helppo raaka-aine. Kotimainen luonnonkala monipuolisuudeltaan omat suosikkini on hauki, muikku, kuha. Niiden monikäyttöisyyden vuoksi saatavuus hyvä läpi vuoden. Useat kalalajit ovat sesonkituotteita. Esimerkiksi mateen sesonki on helmikuusta maaliskuuhun. Made on erittäin vähärasvainen, maukas, monikäyttöinen, eikä kannata pelätä sen valmistamista, joka kauppa sen pystyy käsittelemään asiakkaalle valmiiksi. Made sopii muun muassa keittoihin, muhennoksiin, oma suosikki taimaalainen madekeitto, erittäin maukas talviaikaan.